Morjens, morjens. Tervetuloa ensimmäiseen Minecraft-videoon suomen kielellä. Olen tehnyt näitä videoita jonkun aikaa englanniksi, mutta perustin toisen kanavan, jolla nyt tehdään sitten suomen kielellä ja katsotaan mitä tässä tulee. Tää on ainakin paljon helpompaa. LP:tä olisi siis tarkoitus tehdä, joten ei muuta kuin survival kehiin. Annetaan pelin päättää meille hyvä siidi ja mennään. Jep, kuten sanoin. Wow. Okei, kuten sanoin, niin tosiaan on jonkun aikaa tehnyt videoita, pelaillut Minecraftia ehkä parisen vuotta. Ja hauskaa on piisannut. Ensimmäiseksi mä haluan kyllä pois täältä viidakosta, mä en näistä paikoista välitä, en kyllä välitä mikähän tää on suomen kielellä sitten, lumimaa. Joo, mutta otetaan tosta muutama puunpökkylä ja katsotaan mitä keksitään. Eli mä nyt varmaan aluksi teen niin, että mä näytän aika paljon asioita, mitä tapahtuu. Mutta jossain vaiheessa sitten varmasti muuttuu tyyli niin, että teen asioita vähän itsekseni ja sitten näytän teille mitä on tehnyt. Mutta katsotaan tosiaan sen mukaan, että mitä tässä sitten saadaan aikaiseksi. Mä nyt haluaisin ekana pois täältä. Löytyisiköhän täältä jotain parempaa paikkaa, mihin mennä. Joo, mä tosiaan englanniksi vääntänyt näitä tovin. Ja. Se on ollut mukavaa, pirun hankalaa vaan tosiaan, kun eka ajatella, mitä aikoo sanoa. Suomeksi sitten kääntää se englanniksi ja sitten vielä puhua, niin mä ajattelin kokeilla nyt tämmöstä. Eikö me nyt löydetä mistään yhtään luolaa, mihin mennä? Ei näytä siltä, ehkä pitää tehdä oma luola. Tuolla on yksi, mutta se on tuolla, vuoren rinteellä. Otetaan tosta vähän kiveä ainakin, niin saadaan miekkaa ja sen semmoista, niin ei ainakaan möröt niin herkästi saa meitä hengiltä. Ja toisaalta sitten taas saadaan itse jostain vähän ruokaa hankittua. Ja heti löytyi koulu ja se on hyvä. Joo, eli mä oon tosiaan teknisempi ehkä pelaaja, mitä normi Minecraftin pelaaja. Mä tykkään Redstonesta ja tehdä kaikkea siitä. Joten varmaan tullaan näkemään aika paljon kaikennäköisiä koneita ja laitteita ja virityksiä, mitä Redstonella pystyy tekemään. Mutta myös semmoista normaalia rentoa jutustelua ja pelailua. Joten tehdään vielä tosta ainakin lapska meille. Ja tosiaan miekka. Ja ehkä mä teen kirveenkin vielä. Ja napataan vielä muutama kivi, että saadaan tarpeeksi uunia varten, jos löytää vähän muonaa. Tuota mä en halua mukaan. Lähdetään kattelemaan, että löytyisikö täältä jostain. No siellähän on possu ja aimolauma. Tapetaan ne. En tuu jäämään tälle alueelle, joten ei haittaa vaikka kaikki häviääkin. Niin pyöräytetään tosta äkkiä yksi uuni ja laitetaan possun pihvit grillautumaan. Sillä välin kun katsellaan nämä loput tästä hengiltä. En oo ajatellut yhtään sen enempää, että minkälaiseen paikkaan meinaa basein rakentaa. Mä mielellään tietysti haluaisin, että se olisi lähellä strongholdia, että pääsee nopeasti
jossain vaiheessa siis Enderman Farmi on ajankohtaista, niin pääsis nopeasti sitten hakemaan XP:tä ja Enderballeja, mutta se nyt ei ole heti ensimmäinen homma. Okei, mä laitan nää paistumaan, nää loputkin. Katsotaas mitä täältä muuta löytyy. Sut vielä siitä. Siinähän on hyvän näköinen luola, että mennään sinne, kunhan mä saan noin tosta paistettua. Mä taian käydä hakemassa vähän puutavaraa sitten lisää. Niin joo, toi pitäisi tarkistaa. Ja mä pelaan normaalitasolla, se on ehkä mulle se paras. Ja mulla näköjään kaikki tavarat väärissä numerolokeroissa, niin aiheuttaa vähän hankaluuksia saada nopeasti vaihdettua, mutta yritetään pärjätä niiden kanssa. Täytyy jossain vaiheessa uudelleen järjestää, niin kun saa tästä nyt vähän liikkeelle tätä touhua. Okei, otetaan toi puu vielä tuolta ja sitten varmaan hiili loppu muuten. Katsotaas, joo. 2 vielä. Ja kaatele vähän noita puita vielä, niin tosiaan on mukavampi sitten etsiskellä. Lähinnä nyt mitä ensimmäisenä haluaa on rauta, että saa haariskat kehiin ja sitten tietysti timut, redstonet, kaikki nämä on tarpeelliset ja niitä kyllä tuun keräilemään, mutta rauta on ihan ensimmäinen. Taas noin vielä, noin possut tosta, mikä täällä on. Ei mitään. Jes. Viljaa mä en nyt tässä vaiheessa tarvi. Mulla näkee miekkakin alkaa menee romuksi. Aika nopsaa se kuluu, kun näitä possuja lahtaa. Siellä olisi lisää, mutta mä luulen, että mulla on tarpeeksi. Jätetään ne nyt henkiin, niin voidaan sitten joskus, jos tälle alueelle vielä palaa, niin tehdään niistä sitten lisää possuja. Otetaan noin XP tosta vielä mukaan, niin mä luulen, että meillä on sitten... No ei aivan vielä ole, mutta näissä järjestelen noin uusiksi toi tonne. Tehdään toinen miekka. Niin kiveä mun täytyy varmaan... No ei nyt sitä saa kyllä tuolta maa-altakin sen verran paljon, että mä en sitä varmaan tuu se enempää. Tehdään noin ja otetaan vähän lisää keppiä ja vähän lisää torcheja. Tehdään muutama koali vielä tuonne varulta. Sinä mukaan ja mikäs siellä on tilanne? Ei jaksa odottaa, mennään. Noin vielä tonne noin sitten ollaan valmiita menee ja oliko mulla yhtään blokkia? Ei ollut. Niin kuin mä laitoin kaikki siihen miekkaan. Niin. Okei, tää menee vissiin alaspäin, niin lähdetään sinne. Ja heti iskelee tietysti. Jepu jee, katsotaan mitä löytyy. Jees, mä otan noin koulit tosta mukaan ja jatketaan sitten matkaa. Toi on hauska tää uusi zombiin mekaniikka, että kaikki jotka on lähialueella niin tulee sun kimppuun, vaikka eivät niin kuin näkiskään tai olisi vaikutusalueella, pelaajan vaikutusalueella, se on ihan mahtava. Tekee vähän haastavampaa tässä, niin kuin kuulette, niin tuolla aika monta mörköä merisee mulle. Näin niin kuin skeletonin äänikin kuuluu, mutta katsotaan. Nyt sitten päätöksiä, että kumpaan suuntaan mennään tänne päin. Täällähän ne veijarit on. Veijarit on. Aika monta lyöntiä kestää tommonen kultaharniskainen. Okei, otetaan tosta rautaa vähän mukaan ja jatketaan matkaa. Tää on se mitä mä oikeastaan nyt haluan ensimmäisenä, että ei ainakaan kuolema korjaa ihan niin nopeasti. Katsotaan mitä täältä päin löytyy. Joo, mutta tosiaan pistäkää kommenttia. Aha.
kommenttia, että mitä te haluatte nähdä, että tehdään. Ja ilmakas se ottikin niin kiveellä toi skeletoni, kun sillä oli enchantattu. Mitäs mä olin tekemässä? Ai niin, syömässä. Ei mun pitänyt tota laittaa. Enchantattu toi jouskari, eikä edes viittinyt tiputtaa sitä meille. Niin laittakaa kommenttia tosiaan, että mitä haluatte, että minkälaista te haluaisitte nähdä peliä. Että onko jotain, joka tyylinen kiinnostaisi enemmän kuin toinen, niin katsotaan mitä keksitään sitten. Mikäs mun hiilitilanne otetaan lisää. Melkein kyllä kaikki mun kannattaa ottaa tässä vaiheessa, tai ehkä sitten rautahakulla. Se on vaan niin paljon nopeampaa. Niin. Joo, ehkä me jatketaan matkaa. Tuolla ainakin rautaa tuolla katossa, niin napataan ne. Joo, onko vaan yksi? On siellä enemmän. Joo, laitetaan noin menee tonne. No, varmaan tosiaan te ekana hakuun kuitenkin, vaikka nyt sitä harniskaa tuossa on puhunut. Hakku nopeuttaa tätä loppua touhua niin paljon, niin sen takia. Otetaan tuolta noin 3, kun ne valmistuu. Tän noin varmaan tänne kärryämään. Ehkä muuta käyttää toi kuitenkin loppuun. Tehäs näin. Ja käydään sillä aikaa vähän kattelemaan, mitä täältä löytyy muuta. Ainakin on just sopivasti lisää rautaa meille. Saa harniskat ja miekkaa ja sen semmoista. Noin, laitetaan nääkin tonne. Se varmaan tarvii pari tommosta vielä ja jatketaan matkaa. Toi jatkus mukavasti alaspäin, mutta katsellaan vähän aika täältä ylempää. Tuosta lisää. Lisää rautaa. Mikäs tuolla loistaa? Sillä varmaan... Joo. Mikähän ravine on suomeksi? Ei kyllä mitään hajua. Voitais sinne pohjalle kuitenkin mennä, mutta mä nyt ekana haluan ottaa noin raudat täältä, mitä meillä on sulamassa jo, niin eipähän tarvitse sitten palata enää takaisin. Pitäisikö mun pyöräyttää toinen uuni tohon kaveriksi, niin se vähän nopeuttas. Toi tonne ja noi sinne ja sitten täältä otetaan muutama sinne. Jaha. Creeperit tulee sopivasti. No, katoinko mä sitä? Kyllä mä taisin katsoa. Perhana. Katsotaan sitä. Aha, 3 sydäntä. Se kävi lähellä. Ilman suojia, niin se lyö melko lujaa kyllä. Tuus. Pääsenkö mä tästä käsiksi mun rautaa ja tohon. On se tuolla ylhäällä nyt. Joo, tehdään sitä. Tuus tänne. Tehdään ainakin toi rintapanssari. Saa vähän lisää suojaa. Ehkä mä teen miekankin. Noin. Arvolta noin. On tehtyä tohon toisen tommosen suojapaikan.
Vieläkin lyö melko lujaa. No on pahoja Endermanit, ei mikään ihme, että Pause Unpauselle kävi miten kävi, jos te seuraatte Minecraftia ja Ultra Hardcorea, niin ilman suojaa kun semmosen kohtaan, niin olisi varmaan pitänyt muuten tehdä vielä kypärä ja housut. Ja sori, kengät. Sitten jatketaan ravinen pohjilla. Käyn kattelee vähän, että jos sieltä löytyisi jotain timuja nyt ainakin. Timujen vihasta ja sana timantteja. Ja katsoa, jos sieltä löytyisi jotain muuta kivaa. Joo. Heti kun on vähän harniskaa, niin toi ei noista möröistä oikein enää ole mihinkään sen jälkeen. Katsotaas. Vähän lisää. Varmaan pitäisi päästä pikkasen vielä alemaan, että löytyis missäs levelillä me ollaan. 18, no aika lähellä timanttileveliä kyllä. Että jossain vaiheessa voidaan semmoisenkin törmätä tässä seikkailun lomassa. Tietysti ämpäri olisi ihan kiva, niin saisi tuosta laavan kanssa pärjäisi vähän paremmin, mutta täytyy jossain vaiheessa pysähtyä. Sulattaa lisää rautaa. No niin, siellähän niitä. Katsotaan minkälainen läjä niitä on. Luultavasti vaan yksi, on siellä muutama sen. Ja nyt mä varmasti teen sen. Sulatan noin raudat ja teen se ämpäri. Että on jotain, jolla sammuttaa itseni sitten kun tipahan laavaan. Jees. Mä pausetan tähän ja kurkkaan paljon kello tai mikä aika meillä on, että vieläkö jatketaan. Joo, vielä hetki näytti olevan aikaa, niin tosiaan mukavasti löytyi 4 timanttia. Mä luulen, että mä teen niistä hakuun varmaan nyt ensimmäisenä, jotta saa obsidiania sitten vähän louhittua, niin saadaan jossain vaiheessa enchanting tablet, niin se taas helpottaa sitten huomattavasti elämää. Ja ruokaa on mukavasti tuolla lisää, mutta katellaan vähän ympärillemme sillä aikaa, kun noi tuolla sulaa. Tuolla on oikein redstonea löytyy. Jossain mä näin täällä kultaa, se oli tässä. Otetaan ne. Ei oo enempää on siellä vielä. Joo, kannattaa tosiaan, jos aina vähän sitä ympäriltä kaivella, jos ette oo tiennyt, niin monesti on siellä ympärillä lisää sitten, että se ei näy kaikki siihen kohtaan. No tää nyt taitaa olla semmonen kohta, että ei oo redstonea muuta kuin tossa. Niin kuin näin huomasin, että ton kullan kanssa kävi niin. Jep, eli sinä mukaan ja sinä mukaan ja sitten käydään jostain hakemassa meille vettä. Olisikohan sitten toi vaikka tosta. Jep, otetaan siitä kultaa vähän ja näkee vähän rautaa. Lapista on siellä. Mä en kauhean lapiksen ystävä oo, ainoastaan tykkään tosiaan XPn takia, eli tosi on hyviä XPtä, niin se on mukava. Mä luulen, että tää episodi nyt aika lailla kaivellaan ja seuraavassa noustaan takaisin maan pinnalle ja katsellaan mitä keksitään. Sieltä varmaan täytyy lähteä etsiä kirjaa tai siis come on, calm down. Pääs yllättää vähän se kaveri. En kyllä huomannut yhtään. Enkä kuulu ollenkaan. Tässä varmaan laittaa vähän kuulokkeita isommalle. Niin, ne
kuulis paremmin noin. Joo, se meni siinä. Ja siellä on seuraava. Mitäpäs niitä nyt tulee? Just kun tuossa pääsin miettimästä, että onpas rauhallista. Heti niitä tulee. Mut joo, sitäpä tää on. Niin hetken rauha. Jaha. Joo. Jep. No ja lisää. Tässä jouskari jostain saa noin skeletonit. Ihan hankalin ne raivostuttaa sitten tämän laavan seassa tai niitä vastaan. Ei ole vielä löytynyt yhtään. Tai tullut vastaan yhtään hämähäkkiä. Ne on tossa saatu vähän lankaa, jolla paljon nuoliakaan taida olla. Mut joo, mä luulen, että mä tässä lopettelen nyt tältä erää tän videon. Varmaan teen niin, että vähän tutkiskelee ja kaiviskelee näitä lisää. Jos löytyisi vielä muutama timantti. Yksi oikeastaan tarvittaisiin, niin sitten saatais enchanting table. No mikä loitsupöytä se on suomeksi. Niin tehtyä ja se kyllä helpottaisi sitten taas. Helpottaisi tätä liikkumista ja kaikkea. Kaivelemista ja niin poispäin. Mut mä katkaisen tän tähän. Kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa jaksossa. Oliko siellä timantti? Joo, olihan siellä. Otetaan ne vielä. Ups, meinasin tipahtaa sinne. Oi, ja sitten siellä oli skeletoniks tietysti. Otas vähän tänne valoa. No liikaa louhittavaa kerralla. Joo, katsotaas. Mites me sinne päästös? Tää on nyt varmaan väärä paikka. Joo. Mistäs mä sen näin sen Timo? Teillä oli täältä vissiin. Tehdäs näin. Ups. Toi takaisin. Tehdään noin ja noin vähän lisää soihtuja. Nähdään jotain. Okei, katsotaan. Monta saadaan. Mitä arvaa? Vaan 1. 2. Ups. Aha. Joo. Taitaa olla vaan 2, mutta se riittää. Joo. Kyllä. Hyvältä näyttää ensimmäinen timanttisaalis ja katsotaan monta niitä nyt on, eli 3 menee hakkuun ja 2 sitten enchanting table, joka on loisto homma. No okei. Niin, ei muuta kuin kiitoksia ja nähdään seuraavassa jaksossa.